Joo, mä asun Helsingissä, Helsingin eli pääkaupungissa. Ah, Helsinki. Helsinki. Mua kiinnosti Rooma ehkä lähinnä sen takia, että tää on tarpeeksi iso kaupunki, josta löytyy riittävästi nähtävää pidemmäksi aikaa. Ja täällä on tosiaan, mä kiinnostuin tämän koulun nettisivuista, kun mä löysin ne internetistä. Ja halusin tulla opiskelemaan kieltä tänne, senpä vuoksi Rooma.